Terve! Se olisi kuule mun laskujen mukaan 100. videosäkkijakso. Tämä jakso, jota sinä katsot. Tämä jakso, jossa on vähän unboxattavaa. Ja sen kunniaksi, juhlan kunniaksi, koska mulla ei ole mitään juhlavälinettä tai mitään muuta juhlajuomaa tai mitään juhla mitään. Mä tulin tän tekemään tähän vaatehuoneen ovelle, jossa on Exterminator, aito alkuperäinen elokuvateatterin juliste, jonka sain tuolta Cinemadrome kautta, siis tuota Pirkanmaan elokuvakeskuksesta. Ja sen takia tulin tähän, koska viime livessä, englanninkielessä Videotalk-livessä, niin siellä joku kyseli, että onko mulla Exterminator julistetta ja mun piti näyttää, mutta mun johto ei riittänyt tähän. Joten nyt näette juhlan kunniaksi Exterminator julisten. Oi, tervetuloa ohjelmaan. Unboxataan sitten, tässä on pari pakettia. Ai, että. Mitäs meille on tuonut postipoika? Joo, VHS-kasetti taitaa olla täällä. Ja täältä tulee... Oi, kolmoskanava! Kolmoskanavaa, oi että. Leavon Cliff, Verirahat. Hei kuulkaa, meillä oli Trash-videolla, meillä oli filmi nimeltä Verirahat, mutta tää on varmaan joku vähän vanhempi filmi. Tää on lännen elokuva, jossa Leavon Cliff näyttelee tyyppiä. Täällä on mielenkiintoinen tarra täällä taustalla. Täällä lukee, että tarkistettavana elokuvatarkastamassa levitys toistaiseksi sallittua. Mulla oli jo muutama kasetti on, missä on tommonen samanlainen tarra. Ja se ei ole mitenkään virallinen tarra, mutta joissain vuokraamossa tehtiin tämmöistä toimintaa, että ne sai vähän peliaikaa sitten tuolta videolailta sitten. Koska siis se oli hirveä homma saada kaikki nämä tarkastustarrat kaikkiin leffoihin. Ja come on, sun pitäisi tehdä sitä niinku sun liiketoimintaakin. Liiketoimintaakin pitäisi ehtiä tekemään, joten niin kun ei sulla ole vittu aikaa tommoseen typerään byrokraattien paskaan, millä ei ole oikeastaan hevon vittu hyöty. Mutta Verirahat, kolmoskanava, tämä puuttui meikäläisen kolmoskanava kokoelmalta, ja tässä oli Kalsor-videon kasetti, ja tässähän on hirveä hauskat kansitekstit. Ensinnäkin lähdetään siitä, tosimiehet ei tissuta, ne tönii takaisin. 100 minuuttia pelkkää säpinää ja kovia otteita, huutomerkki. Kiivas toimintapaketti, jossa megatähti Leavon Cliff ja kontaktikaraten teräsnyrkkinen Reuho Lo Lie ovat ensi kertaa yhdessä. Isosta rahasta tietenkin, sillä tässä ruudikkaassa huippuohjaaja Carlo Pontin toimintaelokuvassa on jossain piilossa iso kasa kilisevä. Urakka on liriä itseensä, kun liian moni on valmis vaikka vainajaksi samasta rahamäärästä. Tosimiehet Dakota Leavon Cliff ja Hee Kiang Lo Lie tietenkin nettovat koko potin. Sitä ennen saa kyllä moni poika näköön. Sitä ennen saa kyllä moni poika näköön. Eikä raha puissa kasva. Aivan mahtava. Jälleen kerran mahtava takakansiteksti kolmoskanavan äijältä. Tämä menee suoraan tonne kunnia kolmoskanava hyllyyn. Ja pistä hei kommentteja, jos haluat kolmoskanava live-lähetyksen, koska minä ainakin haluaisin semmoisen jossain vaiheessa, koska nämä on hyviä kassuja. Sitten meillä on. Oi. Siellähän meillä on. Oi. 2 Arrow-videon filmiä. Jo, jos te olitte sitten tuolla mun Arrow-video live-talkissa, eli videotalkissa, mun on tuolla englanninkielisellä kanavalla, by the way, tilaa kanava, niin siellä mä esittelin Zero Boysin kyllä. Eli tämähän on Niko Mastorakisin leffa, ja tää myös oli tuossa videosensuuria livessä sitten. Niko Mastorakis leffa, tässä on pari tyyppiä, ja niitten muijat ne menee autiotaloon, ja siellä on sitten joukko murhaajia sitten, ja ne kuvailee snuff-filmiä ne murhaajat, ja kyllä tää on ihan ok, no ei mikään ikimuistettava klassikko, mutta sanoisin näitä ihan ok slasherifilmi, ja koska se on Niko Mastorakis, niin onhan se hyvä olla hyllyssä. Helkkarin rakeinen kuva, mutta tää on just tätä 86-85 vuoden elokuvaa, joten silloin käytettiin semmoista rakeista filmstokkia. Siellä on DVD ja Blu-ray. Ja tässä on ekstra, tässä oli Niko Mastorakiksen haastattelu 30 minuuttia, sitten parin näiden naisnäyttelijöiden haastattelut oli 10 minuttia kappale about. Ja trailereita ja music videoja, sen semmoista oikein hyvä julkaisu kyllä, ja eikä maksanut paljon. Ai niin, multa kysyttiin hintoja viime unboxauksen kommenteissa, niin tästä mä maksoin, oliko tämä nyt 15 euroa tästä,
Se oli ihan hyvä hinta. Yleensä nämä kolmoskanavat voi olla helvetin kalliita, mutta tämä nyt on varmaan vähän yleisempi. Mutta varmaan yleensä se riippuu siitä, että onko jotain kilpahuutoja. Onneksi tällä kertaa säästyi semmoiselta kauhulta. Ja nämä taisi olla, tämä oli 12 euroa mun mielestä tuolta Facebookin harvinaisten leffojen myyntipalstalta. Menkää muuten sinne, jos ette ole vielä siellä liittynyt jäseneksi. Ja sitten oli toinen samassa paketissa, Dead by Dawn. Ei kun Dead Beat at Dawn. Eli Jim Van Bepperin helvetin hyvä leffa. Helvetin hauska amatöörifilmi. Tai no siis amatöörifilmi on kuulostaa vähän typerältä, mutta se on tämmöinen harrastelijaelokuva, eli elokuva, joka on tehty nimenomaan siis intohimosta siihen omaan juttuunsa. Ja tämmöisiä me työstettiin niinku kanssa niinku parikymppisenä ja niinku teini-ikäisenä tämmöisiä. Ihan just vastaavia tämmöisiä väkivalta-uhoamisfilmejä. Niinku, vittu satana mulkku, vittu mä tapaan sut. Sä olet, hei sä vittu mä tapaan sut. Ja sitten tapellaan. Mutta tässä oli ihan hyviä nämä Jim Van Bepperin tekemät erikoistehosteet ja karateliikkeet ja nunchakut ja kaikki tämmöiset hienot hommat. Ja tää eteni tosi hyvin ja tää oli semmonen niinku raw, tää oli niinku raaka. Siis puhdasta niinku raivoa varsinkin se viimeinen 15 minuuttia, että niinku oikein hyvä suoritus. Ja kuvattu siis 16 millisellä filmillä, ei mitään video shot on shitteo, vaan ihan filmille kuvattu. Kuvanlaatu tietysti tässä tapauksessa on hyvin rakeine, mutta se kuuluu asia. 88 vuodelta tää oli. Ja tässä oli tosi hyvä niinku 70 minuuttia pitkä kestävä dokumentti, että missä he ovat tänä päivänä ja mitä kuuluu tällä. Ja tosi semmoinen lämmin henkinen tuli semmoinen fiilis, että niinku, kyllä se pitäisi varmaan taas mennä itsekin kuvailemaan vähän filmiä, koska se on hauskaa. Hyvät ekstrat, hyvä filmi. Niin tässä oli muitakin lyhyt filmejä. Sitten ne jäi multa vähän kesken, mutta kuitenkin niin oikein hyvä paketti ja helvetin hyvä leffa. Tää en ollut aikaisemmin nähnyt, mutta nyt näin sitten, en mä tätä nyt just unboxannut, tai siis unboxasin just äsken, mutta anyway. Unboxasin tän sitä mun videotalk-lähetystä varten ja sitten kattelin sitä varten ja oikein, ei kaduta ollenkaan kyllä, helvetin hyvä. Tääkin oli sen 12 euroa muistaakseni, jos en nyt ihan väärin muista. Oli sieltä samasta harvinaisten leffojen myyntipalstalta, mistä äsken puhuin. Oi vittu, kovaa. Sadas jakso, kovaa matskua. Helkkarin sikakovaa matskua, perkele. Oi DVD, hui. Oi. Galaksiina. Intergalaktinen kulttielokuva pääosissa Playboy Playmate of the Year Dorothy Stratten. Eli William Malonen avaruus science fiction elokuva. Vähän niinku Barbarella, mutta tää on Galaksiina. 80-luvun filmi, vähän tämmönen seksi komedia avaruusseikkailufilmi, että uskomatonta, että semmonenkin oikein on ollut genre. Mulla oli joskus tästä ulkomainen Blu-ray, mutta taisin sen Arsille vaihtaa johonkin. Mutta tässä nyt on Another Worldin kotimainen DVD sitten siitä. On pitkään ollut kyllä hakusessa, koska tiesin, että tämä on julkaistu, mutta tämä jostain syystä ei vaan mulla ollut. Mä kerään näitä Another Worldeja, niin tämä on oikein hyvä lisäs meikäläisen hyllyyn. Ja tarvii kyllä pitkästä aikaa katsoa. No hei, check this out. Check this fucking out. Sadannen videosäkin kunniaksi niin otin täältä oikein niin kuin, sitten VHS-version esiin. Eikö tää taisi olla, tää oli Betamax-versio. Mutta tässä on muuten paljon siistimpi tää kansikuva, vai mitä ootte mieltä tässä? Kummassa on hienompi kansikuva? Kyllä tää on mun mielestä paljon siistimpi tää Nordicin sateenkaari. Ja tää on harvinainen, helvetin harvinainen kasetti kyllä, että tästä joutuu varmaan pulittamaan enemmän kuin 10 euroa, mitä mä tästä maksoin. Jotain semmoista mä maksoin. Vai se taisi olla 10 euroa postikuluinen, joten se on jo mun mielestä halpa. Ja tää pitää kyllä katsoa uudestaan tässä lähiaikoina sitten. En mikään maailman erikoisen filmi kai ollut, mutta kuitenkin anyways niin. Mitäs mä sitä sanoisin? William Malone, sama ohjaaja kuin mikä on tehnyt muuten ton Creaturein, eli hauska alien kloon. Sitten meillä on Mikä tää on? Batman!
Batman Returns, Batman Returns, 4K Ultra HD ja slipari kansilla. Kyllä nyt kelpaa, ai vitsi. Kattelin muuten sen ensimmäisen Batmanin 4K Ultra HD, se on ihan sikahyvä. Ihan sikahyvä kuvanlaatu ja tää ei kuulemma yhtään Pekkaa pahempi. Ja jos multa kysytään, niin mun mielestä Batman Returns on jopa parempi elokuva kuin se ensimmäinen. Se ensimmäinen on tosi hyvä, don't get me wrong. Mutta tää on mun mielestä se semmonen niin kuin ultimate Tim Burtonin visio tää sitten tää, mitä se halusi tehdä tällä aiheella. Mun mielestä ihan sika hyvä. Tää pitää katsoa kyllä uudelleen tässä lähiaikoina. Perhaps tehdään joku tämmönen Batman-teemalla sitten jätkien kanssa. Tehdään jossain vaiheessa semmonen ilta, että ehkä mun pitäisi siihen odottaa se. En tiedä maltaanko. Mutta tää huomaatte, tää on UK-julkaisu. Tässä on tämmönen slippari cover. Olispa tosi hienoa, että jos nää tekis Suomeen, kun nää tuo näitä. Niin olis Suomen kielellä olis oma slippari cover. Niin se olisi tosi hieno niin yllätys kyllä. Ja sit tää takakansi voisi olla englanniksi. Mutta niin se varmaan niin ei ois mikään kauhea satsaus, tiedätkö, niin tuotantokustannuksissa joka maahan tehdä oma tämmönen slippari. En mä tiedä, mä en ole niinku, tiedätkö, filmijulkaisualalla, joten mä en tiedä, mutta vois kuvitella. Ainakin mun mielestä se olisi ollut paljon hienompaa, niinku tois lisäarvoa sitten. Eikä näissä vittu slipareissa, niin ei sun tarvi olla tätä vitu ohjetta tässä aina, että hei, sä tarvit muuten 4K-soittimet, sä voit katsoa tätä. Niinku, kuka on niin tyhmä, että se ostaisi näitä, niinku, jos ei se tajuaisi sitä, että mä en tarvi 4K-soittimet. Vittu, en tajua, voi saatanaa. Ei VHS-säkään ollut, hei, yo dude. Sä tarvit kasettinauhurin siihen muuten, että sä voit katsoa. Niin kuin, eiköhän kaikki sen tajunnut, että niin kuin, alkaa mennä hermokohta, satana. Sitten vielä yksi paketti. Ja hei, tämähän sopii. Tää mun mielestä oli katsojalahja, jos en nyt ihan väärin oo. Katsojalahja. Haluaisi lahjoittaa minulle Star Wars teemaviikkoa varten Star Wars filmiä. Tää oli mun mielestä oikein hieno ilo. Kiitos sinne Gordon Freeman sinne, jos kuuntelet. Toivottavasti se nimi meni. Mä rupesin miettimään Morgan Freemania, mutta ei se varmaan ollut Gordon Freeman. Oi, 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 Star Wars Ewok Adventure Battle for Endor ja Caravan of Kourake. Oikein paljon kiitoksia sinne Gordon. Valitettavasti levy oli irronnut vähän, mutta ei se nyt varmaan tuhoutunut ole kyllä. Vähän jotain jälkeen, mutta ei vitsi, hei vitsi mikä lahjoitus, kiitos oikein paljon sinne Gordon, tää tulee kyllä, no mä, ehkä mä myöhemmin, ehkä nyt vielä naurattaa, mutta myöhemmin mä sitten varmaan kiroan sinut alimpaan helvettiin, kun mä aloin oikeesti katsoa. Mä en oo ikinä kattonut näistä kumpaakaan, toinen mulla joskus oli VHS:llä ja se toista harvinaisempaa SLT mä näytin tuossa pari jaksoa takaperin sitten, kun tuli Mikalta paketti lainaa. Mutta nyt nää on DVD:llä, niin meitsi voi katsoa oikein kunnon widescreen, kun vittuhan näähän on täyskuvalla. Full frame 1:30. No niin, sekin vielä puuttu sitten. Ja tää on Region 1:n levy kyllä. Se ei haittaa mua mitään, mutta siis täyskuvalla niinku vittu. Oi vittu. No niin, kunnolla. Nyt aletaan nautiskelemaan sitten kyllä sitten. Kun täyttyy, hei, kanavan tilaajamäärä pitää sitten ensin kuitenkin täyttyä 3000, eli nyt taitaa olla 2900 just about. Niin niitä pitää sitten tulla vähän tilaajia lisää sitten vielä, niin päästään sitten. Mä joudun tekemään tämmöisen Star Wars ekskursio. Kiitoksia sinne Gordonille ja kiitoksia hei kaikille kanavan sponsoreille, superchatti. Eikö supersäkki jäsenille, joka on sponsoroinut tätäkin jaksoa, nimet näkymät juuri täällä. Mutta se ei suinkaan sitä tarkoita, ettenkö arvostaisi kaikkia kanavan jäseniä, siis tukijajäseniä ja sitten huiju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 j
kiitollinen katsoja, kun olet jaksanut katsoa, ja jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin kannattaa se ehkä tilata, koska pian saadaan nautiskella tämmöisistä jutuista ja muistakin jutuista. Varmaan tulee taas hyvää vilmipakettia tässä, ja live on aina sitten lauantaisin, joten niin kuin siellä nähdään sitten. Mutta nyt menehän katsomaan jotain hyvää leffaa. Mä ainakin menen katsomaan jotain hyvää leffaa, ja katsotaan seuraavan kerran. Thanks, mod! This is the life of a VHS fan.